Pääministeri ei halua maksaa omista edustaan veroa, mutta hän haluaa viedä muilta kaikki rahat veroina pois. Konkurssisanna haluaa progressiivista kuntaveroa. Se haluaa, että pääomavero jyvitetään kuntiin. Ohisalo haluaa lisätä kiinteistöveroa. Vasemmistoliitto haluaa yritysverotusta kiristää. EU-veroja, päästökauppaveroja. Kohta halutaan maakuntaveroja. Kohta meillä on veroja, niin ettei muuta tarvitse tehdä kuin veroja maksaa. Mä kerron nyt teille, että tää ei oo se oikea suunta. Me ei tarvita lisää veroja, me tarvitaan lisää veronmaksajia. Tää hallitus on täynnä poliittisia broilereita, jotka eivät ymmärrä yhtään mitään yritystoiminnasta. Eli kun keksitään uusia veroja, mitä uudet verot tarkoittaa? Se tarkoittaa sitä, että ihmisillä on vähemmän rahaa kuluttaa. Se on yksinkertaisesti näin. Mitä se vähemmän rahaa kuluttaa tarkoittaa? Se tarkoittaa sitä, että ihmiset käyttää vähemmän palveluita, ostaa vähemmän tavaraa, joka supistaa meidän taloutta. Onko vihervasemmisto niin tyhmä, että ne ei ymmärrä, että veronkorotukset supistaa meidän taloutta? Tartuntoja on viime päivinä olla 50-100. Meitä on 5,5 miljoonaa ihmistä. Se tauti on melkein hävinnyt pois, mutta yritystoimintaa ei kuitenkaan avata. Ei pysty matkustaa, kun joutuu olemaan 3 päivää karanteenissa. Ei voida avata ravintoloita. Nyt yhtäkkiä avataan tunnilla vaan, eli se virus ei hiivi enää 8 jälkeen, vaan nyt se hiipii 9 jälkeen. Tapahtumia ei voida avata. Miksi meillä on rajoitukset voimassa? Siksi, että vanhat ihmiset äänestää demareita ja demarit tykkää rajoituksista. Kattokaa vaan, niin vaalejen jälkeen rajoitukset aukeaa, koska silloin ei ole enää kysymys demareiden äänestäjistä. Se on ihan varma. Kiuru ja Marin tietää, mitä ne tekee. Eli nyt olisi hyvä mahdollisuus noususuhdanteelle, niin hallitus haluaa jarruttaa yritystoimintaa. Mitä ne sitten keksii? Valtion velalle pitäisi saada katto, mutta ne laittaakin katon yksityisten henkilöiden asuntolainoille. Tämä on semmoinen hallitus, joka haluaa holhota ihmisiä. Kiuru tietää, mitä saa tehdä ja mitä ei saa tehdä. Pääministeri tietää, mitä saa tehdä ja mitä ei saa tehdä. Eli kannattaa pitää kädet taskuissa, kun demarit on lähellä. Ne vie kaiken teidän rahan, jos vaan annatte pienen mahdollisuuden. Nyt pitää saada yritystoiminta kuntoon, ihmiset töihin ja talous pelaamaan. Sillä tavalla ei tarvi nostaa veroja eikä muutakaan, vaan talous kun alkaa toimimaan, niin kaikki pääsee töihin, tai ainakin suurin osa.